Yes, when we think about the love of a family in this world. Kun ajattelemme perheemme rakkautta tässä maailmassa. We could say that it is all we know because of the conditioning of the ego. Voisimme sanoa, että se on kaikki mitä tiedämme egon vuoksi. Yes, but this world and all of the roles and masks that we wear. Mutta tämän maailman kaikki roolit ja naamiot, joita pidämme yllä. Were made by the ego. Ovat egon tekemiä. God does not create the body. Jumala ei luo kehoa, ruumista. God did not create mothers and fathers, sisters and brothers. Jumala ei luonut isiä, äitejä, siskoja ja veliä. God creates in spirit. Jumala luo hengessä. So under the masks of this world, we are all the Christ. Kaikki naamiot maailmassa olemme Kristus. But we have forgotten this identity. Mutta olemme unohtaneet tämän identiteetin. So let's look at the concept of a mother or a father. Katsotaan konseptia äitiä ja isä. Because Jesus taught in the Bible. Koska Jeesus opetti Raamatussa. Who is my father, mother, sister, brother? Kuka on minun äiti, isä, sisko, veli? He that does the will of the Father in heaven. Hän, joka tekee Pyhän Hengen tahdon mukaan. His father, mother, sister, on isä, veli, isä, äiti, sisko, veli. When we look at the concept of a mother or a father. Mutta katsomme konseptia äiti tai isä. How good is a good enough mother? Kuinka hyvä on tarpeeksi hyvä äiti? How good is a good enough father? Kuinka hyvä on tarpeeksi hyvä isä? These are ego ideals that it made up. Nämä ovat ego-ideaaleja. And we always feel unsure if we are good enough in the role. Ja olemme aina epävarmoja, olemmeko tarpeeksi ja hyviä rooleissamme. There is always guilt associated with the role. Tähän rooliin on siinä on aina mukana syyllisyyttä. And there is no guilt associated with the Christ. Ei ole olemassa syyllisyyttä, kun tulemme Kristukseen. When Jesus said, "Our kingdom is not of this world." Kun Jeesus sanoi, valtakuntamme ei ole tästä maailmasta. He wasn't talking about a place or something in the future. Hän ei puhunut paikasta tai jostakin tulevaisuudessa. He was talking about what is present now. Hän puhui siitä, mikä on läsnä nyt. And in order to experience this heaven, ja kokeakseen tämän taivaan, we have to be used by the Holy Spirit. Meidän pitää tulla Pyhän Hengen käytettäväksi. To release all the concepts that the ego made. Päästäkseen irti kaikista egon konsepteista. Persons are born in this world in a location. Henkilöitä syntyy tähän maailmaan tiettyihin paikkoihin. In a particular culture. Tiettyyn kulttuuriin. But in lesson 132 in A Course in Miracles. Opetus 132 ihmeiden oppikurssissa. Jesus says, when you came to this world, you brought the world with you. Jeesus sanoo, kun tulit tähän maailmaan, toit maailman mukanasi. You did not incarnate into this world. Et inkarnoitunut tähän maailmaan. You brought the whole world with you. Toit koko maailman mukanasi. The world wasn't here before you came. Maailma ei ollut täällä ennen tänne tuloasi. You imagined the whole thing. Kuvittelit koko asian. This relates to quantum physics. Tämä on kuin kvanttifysiikka. Which teaches there is no objective world apart from your consciousness. Joka opettaa, että ei ole objektiivista maailmaa oman tietoisuutesi lisäksi. Everything you perceive in the world is the meaning that you gave to the world. Kaikki, jonka koet maailmassa,
on tarkoitus siitä, mitä annoit maailmalle. And that is why you cannot be a victim of the world. Siksi et voi olla tämän maailman uhri. If you perceive that you are unfairly treated, jos koet, että sinua kohtaan ei käytetä, tai jos koet, että sinua kohtaan ei olla oikeudenmukaisia. That's the meaning that the ego gave to the world. Se on tarkoitus, jonka ego antoi maailmalle. But there is no unfair treatment in heaven. Mutta ei ole epäreilua kohtelua taivaassa. We're all is spirit. Me olemme kaikki hengessä. So when you take this course in miracles, kun otatte kurssin, tämän kurssin, ihmeiden oppikurssin, it will convince you that there is no world apart from your mind. Ymmärrät, ettei ole maailmaa sinun mielesi ulkopuolella. That the world is an exact reflection of the thoughts you hold in your mind. Maailma on tarkka heijaste niistä ajatuksista, jotka ovat mielessäsi. And so you won't try to hold on to an identity of the world. Joten et pyri pitämään kiinni identiteetistä maailmassa. You would rather be happy. Olet mieluummin onnellinen. Than understand the world. Kuin ymmärtää maailmaa. There is one point in the Course in Miracles. On yksi kohta ihmeiden oppikurssissa. Where Jesus says this world is impossible. Jossa Jeesus sanoo, tämä maailma on mahdoton. It is an impossible situation. Mahdoton tilanne. He says you can never find your identity in an impossible situation. Et voi koskaan löytää identiteettiäsi mahdottomassa tilanteesta. And that's why there is a frustration with trying to be good enough. Siksi on turhautuminen siitä, että pyrimme olemaan tarpeeksi hyviä. There is guilt and unworthiness under this striving to be good, to be better. On syyllisyyttä ja tunnetta siitä, että emme ole tarpeeksi, kun pyrimme olemaan parempia. God created you perfect. Jumala loi teidät täydelliseksi. And you can't really improve upon perfection. Eikä tätä täydellisyyttä voi parantaa. The ego made you a weak identity. Ego teki teistä heikon identiteetin. And therefore trying to improve this false identity is fruitless. Ja kun pyrkii parantamaan tätä identiteettiä, se on hedelmätöntä. Se ei tuoda hedelmää. So at some point in my life I realized I had just learned this world. Jossakin kohtaa elämääni tajusin, että aloin oppia maailmasta. And it was like Jesus said, take my hand and we will unlearn it now. Ja se oli kuin Jeesus olisi ottanut käteen kiinni ja sanonut, että nyt me unohdetaan oppimamme. As you unlearn the world, you become truly humble. Kun unohdat nämä oppimiset, niin tulet todella nöyräksi. When you are humble, there is never a debate. Kun olet nöyrä, ei ole koskaan riitaa tai taistoa. There is never an argument. Ei ole koskaan riitaa. There is no conflict. Ei ole koskaan konfliktia. And this is where the mind comes to peace. Ja tässä pyhä tulee rauhaan. You don't want a life of fantasy anymore. Et tahdo elämää, joka on fantasiaa enää. You would rather have peace than fantasy. Valitset mieluummin rauhan kuin fantasian. So when I describe forgiveness, sometimes people say, forgiveness sounds very boring. Joten kun selvennän anteeksiannosta, niin ihmiset usein sanovat, että se kuulostaa tylsältä. But this life of deep heart connections is far from boring. Mutta tämä elämä syvästä sydämen
yhteydestä. Se on hyvin pitkällä tylsyydestä. It is an adventure in joy. Se on seikkailu ilossa. Unending joy. Loputtomassa ilossa.